kansalaiset, olen kiittänyt väistyvää pääministeri Kataista ja toivottanut siunausta hänelle ja hänen perheelleen. Luopuminen korkeasta asemasta on aina vakava päätös, jota ei tehdä kevyesti. Mutta siksipä päätöksen kertominen ministerikollegoille vain tuntia ennen julkistusta hämmentääkin. Pääministeri on Suomessa paljon vartijana, kun presidentin valtaa on vähennetty. Pääministerinämme on nyt kesäkuuhun saakka rampa ankka, jota kukaan ei ota enää vakavasti. Näin se vain politiikassa menee. Sitä, joka on jo puoliksi ulkona, kuunnellaan enää puoliksi. Erikoista on, että pääministeri lyö hanskat naulaan keskellä Euroopan sodan jälkeisen ajan suurinta ulkopoliittista kriisiä. Kuka käyttää Suomen valtaa Euroopan unionissa, jos ja kun Ukrainassa taas räjähtää? Kuka pitää Suomen puolia EU:n huippukokouksissa? Suomi ei saa jäädä kokoomuksen vaalitaktisten manööverien panttivangiksi. Hallituksesta on jo ennen Kataistakin lähtenyt tai lähdöstään ilmoittanut 9 ministeriä. Ei taida olla viihtyisimpiä työyhteisöjä tuo hallitus, kun pomokin lyö hanskat tiskiin vuotta ennen pestinsä päättymistä. Pääministerin kunniaksi on sanottava, että hän ei lähde näennäisehdokkaaksi eurovaaleihin, vain noustakseen heti MEPistä komissaariksi. Tällaiset pikamepit eivät olekaan mistään kotoisin. Kataisella on siis sittenkin selkärankaa. Näemme hänet ehkä piankin Euroopan johtopaikoilla. Toivokaamme, että hän löytää uutta virtaa ja voi olla isänmaallemme hyödyksi. Mitro Repo, maltillinen suomalainen linja.